Miksi rakeat? Iinesedä, koska kaikki aina pettää minua. Nyt te Iines. Itse petät meitä aina. Te Hannysedo. Just. En petä koskaan. Ei kiinnosta, koska olemme homoita, te geisetät. Forever Iine. Meidän pitää auttaa Iineä, te Akun velenpojat. Niin, te Iineen velenpojat. Ok, te Hanun veljenpokot. Kysytään Roope-setältä, koska Roope on rehti mies, joka ei petäjä. Niinpä, veljenpoikoja. Veljenpoikoita kaikkialla. Mutta missä Roope on? Roopelassa. En maksa Akunen palkkaa koksaan. Kattoluukku. Kek! Me pane Iineeteen daktrio. Okei. Roope menee, ei se mene. Iineen luo. Iinesksen talo. Iine. Kukkeja, halpoita. Iineessä. Toin halpeja, kukkajata. Voidaanko nyt panna? Mitä vittuta? Saat rahoja. No okei. Ehkä on parempi, että en kerro Rovosedälle, että olen oikeasti... Usein veisän paljon rahaita. Tehän ole. Mutta makuuhuoneessa. VTF! Fuu. Asena olet. Tehän on. Hannu Serkkusetä. Pokerface. Kuka sinä sitten ollat? Erkki naapurista. Kävin kaupassa. Mitä minun talossa tapahtuu? Tee oikea Iine. En tiedä, koska olen mummoankka. Tee mummoankka. He? Kuka siis on oikea Roope-setä? Olen Iine ja mitä tämä on? Mä! Tee lammas. Fuu. Tee Iine. Everything venttiili better than expectations. Telaku Pekka. Kakki ulos. Tee Iine. Nyt menen panemaan Iineestä. Te oikea Roope-täti. Let's fuck bitch. No! Dumb bitch. Fuu. Miksi rakeat? Iinesedä? Koska Roopekaan ei enää halua panna, kun vaadin liikaa rahaa. Tee huora Iine. Opetus. Älä pane Iineetä, koska se maksaa.